Jes, tervetuloa tänne KPVTVn kautta jälkipeleihin ja tervetuloa myös lehdistö paikalle. Meillä on täällä äsken päättyneestä matsista niin molempilta joukkoilta pelaajat edustettuna ja valmennus. Otetaan ensin vierasjoukkue FC Santa Claus Tommi Haanpää tänään Santa Clausin riveissä. Upea voitto teille. Otatte 3 pistettä sarja tai lohko kärjeltä. Kommentit pelistä. No me pelattiin hyvin kurialaisesti, niin kuin sovittiin ennen peliä, että otetaan vastaan ja isketään terävästi sitten vastaiskuilla ja onnistuttiin tänään siinä hyvin. Kyllä, varmasti näkyy, että joukkueessa on hyvä fiilis ja varmaan tuo itseluottamusta teille lisätään. Ei muuta, kiitos Tommi, saadaan tänne Joonakselle mikki tänne toiselle puolelle. Joonas Pennonen. Paluu KPV-paitaa ensimmäisen puolen ja seurat sitä penkiltä, mutta toisella puolella sisään. Ei kivoin tapa aloittaa tätä kautta KPV-riveissä sulla, mutta pistä pelaajan näkökulmasta pelinippuun. Joo, kiitos. Ei ollut kyllä kiva aloittaa tällä tavalla. Ensimmäinen puoli aika oli ihan ok meiltä. Meillä oli paikat melkein niin kuin tappaa peliä siinä vaiheessa. Ja kaveristi teki kahdesta paikasta 2 maalia, niin siitä on hankala lähteä taistelemaan pisteistä, mutta kyllä me lähdettiin siihen vielä ensimmäinen puoli ja toisen puolen alku lähdettiin ihan hyvin. Ja tuossa kopissakin käytiin jo läpi sitä, että jos me vaihdetaan taktiikkaa ja laitetaan myntti kärkeen, niin se ei voi mennä sillä tavalla, että me ruvetaan heittää sille huonoa palloa sinne, eikä mennä sauttaa kakkospalloille. Et se on niinku Henkankin harteille aika iso vastuu siinä vaiheessa, että kaikki odottaa, että heitetään pitkä korkea sinne ja Henkka taistelee ne pallot maaliin, että ei niistä voi yksin tehdä maaliin, että ne kakkospallot pitäisi mennä ottamaan siinä. Ja sitten se on myös sitä kurjalaisuutta mun mielestä siinä, että me jatketaan sillä omalla pelityylillä ja tehdään ne hyvät paikat niille kärkimiehille, että ne saa laittaa ne, eikä vaan toivota, että ne ratkaisee sen pelin ja muut ottaa siellä, että tullaan tasoihin ja mennään ohi. Varmaan Joonas, tappio käy läpi, yritän nollata nopeasti ja pusketaan eteenpäin, se on varmaan ainoa vaihtoehto. Kyllä näin jo. Kiitos Joonas. FC Santa Clausin valmentaja Jari Alamäki, tulitte ja otitte 3 pistettä Kokkolasta matkaa valmennuksen näkökulmasta, kommentit pelistä. No joo, niin kuin Tommi tuossa sanoi, niin hyvin tarkasti sovittiin etukäteen, että miten pelataan. Että tiedetään, että KPV on hyvä joukkue ja ihan ansaitusti on lohkon siellä kärjessä. Laadittiin sen mukaan taktiikka ja tämä oli vielä niin kuin nostaa tämän voitoarvo, että meillä oli tiettyjä vaikeuksia tuossa aika paljon miehistön niin kuin kasaamisessa ja sitten vielä alkulämmittelyssä meidän toppari, niin ilmoitti, että ei pysty pelaamaan, että meillä oli paljon pelaajia ei omilla pelipaikoilla ja tässä oli ihan riittävästi hankaluuksia ennen matsia, mutta sitten siitä syttyi semmoinen hirveä raivo tuohon joukkueen sisään ja se kurialaisuus ja tämmöinen, niin se niin kuin toi tämän tuloksen sitten. Kiitos. Ja Antti Ylimäki, KPV:n päävalmentaja. Kauden toinen tappio on varmaan semmoinen aika klassinen, jos et itse tee paikoista, niin vastustaja yleensä rankaisee. No hyvin pitkälle näin. Tietysti eka puolella mun näkökulmasta oli sitä, mitä yritettiin, tiedettiin, oletettiin, että vastustaja ehkä vähän vetäytyy ja tiedettiin heidän vaarallisuus vastaiskussa ja niistä puhuttiin ja mietittiin, että valmistaudutaan niihin hyvin ja hoidetaan niin kuin ne pois. Periaatteessa onnistuttiinkin niissä, mutta se puolustaminen oman maalin edustalla oli kyllä aika luokatonta tänään, että päästettiin vastustaja etupuolelle tekemään tilanteesta maalit ja koko krediitti tietysti vastustajalle siitä, että he toimi niissä tilanteissa hyvin ja terävästi, mutta jos ei me noista paikoista tehdä maaleja, mitä meillä pelissä oli, niin ei meidän kuulu silloin mitään mukaan saadakaan, että tänään näin. Miten Antti, vähän sama kysymys kuin Joonakselle, tämä varmaan käydään läpi ja sitten laitetaan kaikki keskittyminen tulevaisuuteen ja maailma ei tähän kaadu, elämä jatkuu ja pelejä tulee tiuhaan lisää. No ainahan tämmöinen ruopaisee syvältä ja tietysti näitä joutuu jollakin tavalla käydä läpi, mutta ehkä tässä on niin kuin tärkeämpi pelejä tulee ja tälle me ei voi enää mitään, ensi peliin me voidaan vaikuttaa. Nyt mennään sitä kohti, koko viikko harjoitellaan sen mukaan, että oltaisiin lauantaina valmiita Vaasassa lyömään kiistoja. Näillä otteilla se ei onnistu, meidän pitää kyllä pystyä nostamaan pykälää pelitempoa, että me rullataan palloa aivan liian hitaasti vastustajan, vaikka ne puolustaa, niin ei tarvitse paljon liikkua, siirtyä ja juosta, että sinne ei taho syntyä tiloja ja aukkoja, että liian hitaasti pelataan sitä palloa. Ja sitten tuo huolellisuus viimeistelyssä, niin sen kanssa joudutaan tekemään paljon nyt viikon aikana töitä, mitä viikossa ehtii. Ja nyt vaan pitää kääntää
kääntää kokka kohti Vaasaa sitten lauantaina ja ottaa sieltä 3 pinnaa. Kiitos Antti, kiitos Joonas ja Tommi ja valmentajat. Onko lehdistöä tässä vaiheessa mitään kysyttävää vielä loppuun?